Hei vain, minä on Karo ja minä tuun opettaan teille, että miten seikkaillaan turvallisesti seikkailupuisto Pyhäkurussa. Sinun valjassa on kiinni tämmöinen sulkurengas eli sulkkari ja liukurulla eli rolleri. Rolleria tarvitaan vaijeriliuissa ja sulkurengas on se, mikä pitää sinut turvassa, eli sinut kiinnitettynä vaijeriin koko seikkailun ajan. Sulkkari toimii niin, että siellä on tämmöinen aukko eli suu ja se pujotetaan aina näistä metallikiinnikkeiden läpi. Tämä on siitä ihana, että tämä on niin turvallinen, mutta tämä on samalla myös ongelmanratkaisupeli. Ja aina kun minä kerron tämän kartan jälkeen, mitä minä täällä tarkoitan. Talvella reiteistä on auki kiipeilyreitti, jossa on silta- ja vaijeriliukuja. Ja kesällä me voidaan pitää auki kaikkia reittejä, jossa on siis maisematerrejä, siltoja, lisää vaijeriliukuja ja kiipeilyä. Käydään ensimmäisenä läpi, että miten tämä vaijeriliuku toimii. Älä ikinä koske vaijeriin, koska sulla voi jäädä sormet sinne väliin ja silloin käy köpelösti. Eli ensimmäisenä laitetaan rolleri vaijerille, jonka jälkeen siirretään sulkkari sen rollerin päälle. Oota merkki, että saa tulla. Ja sen jälkeen otetaan oranssista kahvasta kiinni, ettei me lähdetä pyörimään. Ja sen jälkeen istahetaan alas, otetaan vauhtia ja nautitaan vaijeriliukusta. Muista aina napata köydestä kiinni. Jos et saa köydestä kiinni tai vauhti loppuu, oota, että rolleri pysähtyy, nappaa vaijerista kiinni, käännä selkää ja veä itses pois sieltä vaijeriliukulta. Jos jännittää tai tuntuu, että voimat loppuu, niin huo apua, niin sitten opas tulee heti auttamaan sinua. Sitten radalta löytyy myös tämmöisiä kamelin kyttyröitä. Siinä laita toinen kylki sulkkarista ensin ja sitten toinen kylki. Ja tuut kiittämään minua, koska näitä on siellä ihan sikana. Seikkailuradalla on myös tämmöinen liikenneympyrä. Ja siinä sulla pitää ensin kääntää oranssi sinne, mistä oot tulossa. Sen jälkeen käännä sulkkarin aukko ylöspäin ja pujota aukko sinne liikenneympyrän labyrinttiin sisään. Sen jälkeen voitkin kääntää sitten oranssin sinne, minne olet menossa ja teet saman homman. Eli sulkkarin aukko ylöspäin, pujota labyrintistä pois ja matka jatkuu. Siellä pääset harjoittelemaan näitä kaikkia sitten meidän harjoitusradalla. Sulla kannattaa kokeilla risteystä molempiin suuntiin. Eli tässä sulla pitää ensin avata täältä tämmönen portti. Sen jälkeen käännä sulkkarin aukko sinne suuntaan, mihin olet menossa ja sitten pujota sulkkari siitä risteyksestä läpi. Jos haluat ohittaa seikkailussa kaverin, niin kysy siihen lupa ja laita oma sulkkari kaverin sulkkarista läpi. Sen jälkeen mene vähän lähemmäs tätä kaverin sulkkaria, jotta siihen yllät laittamaan tämän slingin eli tämän köyden sen kaverin sulkkarin aukosta läpi. Levitä slingi valjeiden tyveistä kahteen osaan ja pujota slingi siitä aukosta läpi. Näin pääsit kaverin ohi ja pystyt jatkamaan seikkailua. Viimeisen vaijeriliun lopuksi on tämmöiset tikapuut, jossa sulla pitää kiinnittää tämä varmistussulkkari omiin valjaisiin kiinni. Sen jälkeen voitkin pujottaa oman sulkkarin sieltä vaijerista pois ja lähdet kiipeämään alaspäin. Todellisuudessa radalla olet näillä molemmilla kiinni koko sen tikapuitten ajan. Alhaalla irrotat sulkkarin ja sitten mennäänkin sääntöihin. Eli vaijeriliulla saa olla 1 seikkailija, tasanteella 3 ja kiipeillään 5 metrin turvavälillä jatkuvasti. Riippusilloilla saa olla 2 seikkailijaa, muilla silloilla 1. Muista, että sulla ei tarvitse pärjätä yksin, koska meillä on opas aina auttamassa ylhäällä kaikkia. Tulit se sitten talvella, keväällä vesiputousten aikaan tai kesällä yöttömän yön aikaan, niin aina voi kysyä meiltä rohkeasti mitä vaan, koska me pidetään teidät turvassa. Hei, pitäkää hauskaa seikkailussa, kuunnelkaa oppaita, totelkaa sääntöjä ja nauttikaa maisemista ja itsensä ylittämisestä. Moikka!